sunnuntai iltapäivällä tultiin katsomaan taas yksi näistä konserteista, missä soittaa näkyisin musiikkia. Toista viikkoa on menossa tämä meidän festivaali, jolla on uusi nimenkiteen International Music and Art Festival. Ja kaikki meidän konsertit ovat suorassa lähetyksessä YouTubessa, niin kuin tämä konsertti. Ei ole mitään ihmeellistä, että tässä Kiteen salissa tai Kiteen kirkossa on loistavia artisteja, muusikoita ja laulajia maailmalta. Ei ihmeellistä. Ihmeellistä on se, niin kuin maksetaan, me saamme kuka tahansa. Ihmeellistä on se, että kaikki nämä 50 nuorta, jotka tulevat 23 maasta, maailmalta, tulevat itse tänne ja laulavat ja esittävät meille paikallista musiikkia. Nightwishin musiikkia, Tuomas Holopaisen musiikkia, paikallista musiikkia. Eli meidän pikkukaupunkimme pieni ylpeys, joka on kasvanut, kun sieni on ylittänyt Suomen rajan. Tänään on konsertissa kuuntelemme 20 Nightwishin kappaletta 104 kappalesta. Ja enemmän ihan selvemmällä suomen kielellä selitä teille Eva Nybyl. Tervetuloa tähän konserttiin. Ja tosiaan tämän tapahtuman virallisena järjestäjänä on Kiteen kansainvälinen taidefoorumi ry. Blaven ja Blavenin perhe on ollut hyvin aktiivinen perustamassa. Ja minä olen myöskin tukemassa sitten tämmöisenä teammate-henkilönä. Ja ollaan tosiaan saatu kuulla mielestäni entistä tasokkaampia konsertteja. Tuntuu, että joka vuosi vaan esitykset paranee. Ja toivon, uskon, että nautitte tämän illan konsertista paljon. Lavalle kutsun Dean Kopri ja ryhmä nimeltä Ocean Souls.
Thank you.
Hello, we are here from Germany, Bailey from Canada, and Andrew Rangel from Australia is the pianist, and Jonas Turi from Finland, and we are going to sing Slow Love Slow for you.
Costa Cornet from Belgium. One of my favorite guitarists, Wumi. And again, Marit Persson, also called Minibar. And we're going to perform for you now. Forever, one of the lost ones. The one.
Thank you.
Yksi niistä on seuraava, joka nimeltään While Your Lips Are Still Red, Theodora in the Ring. Hello, Kite. We are so glad to be here with you. Thank you, Flamenco, for this great chance to play with you this wonderful song. This is Dobrin Stoyanov, and we will present you While Your Lips Are Still Red. Thank you.
Thank you.
Tuomas Kupiais sanoi, että minkä takia sä vetun niin paljon laulua, että minä istun siellä 2 tuntia konsertissa kuuntelemaan sinun kappaleet. Ne ei loppu tietysti. Mutta seuraavan kappaleen nimi on Kuolema teki taiteilija. Se on sävelletty tuossa, oli yksi Hemtalo ja vanha Montu. Ja 4 vuotta sitten siitä kappaleesta tuli eniten myyty suomen kielen kappale maailmassa. Ja numero 2 jäi ainoa, eli Finlandia. Musiikki ei ole mitään kilpailua, mutta tämä on pieni sellainen luku, että tiedämme missä ollaan. Kutsun lavalle Claire Butterfield Olsay, London. Kun on tehty Brexit, minä olen luvunut, että otan pakolaisena meidän.
musicians. We are going to perform Long List of Mermaids and our soloist is
Seuraava kappaleen nimi on Higher Than Hope. Se on omistettu amerikkalaiselle Mark Brulant, joka kuoli 14 vuotta sitten ja oli kova Nightwishin fani. Eli hän kiersi Amerikan ja kaikki konsertit Nightwishin kanssa. Tällä hetkellä meillä on suora yhteys San Diegossa hänen perheen katsoa tämä konsertti. Ja niistä molemmista perheistä, Holopaisista ja Brulantista, tuli hyviä ystäviä. Ja Brulant kävivät täällä Kiteellä 7-8 vuotta sitten. Ja nyt
jos on mahdollista, Ukko, tuossa istuvat Kiti ja Pentti Kolopainen, ja voisitko sinä näytä heille, ja ne voi julkita siihen Georginelle, Markin Aitti. Kiti, katso kameran. Tämä on yksi iso workshop, eli me emme pysty järjestämään muutamassa päivässä 7 konserttia, missä meidän repertuaarissa on 60-70 näytöksen kappaletta. Tämä on mahdollisuus. Eli tämä työ on noin 10 kuukautta. On jäänyt kartelloryhmällä. Yksi on Dejan Kopri Kroatiasta, toinen on Andrew Wrangel Australiasta. Niillä on molemmat ryhmät ja ne tekee yhteistyö myös minun kanssa ja kaikkien keskenä Skype, Facebook ja nettivälityksellä. Eli kun tullaan tähän, monta kappaletta on etukäteen treenattu ja sitten aloitamme. Se on aika kova työ, jos meillä on 7 konserttia ja noin 60-70 kappaletta ei ole 3 päivää. Ei pysty tehdä sitä. Mutta Brulantin perheelle Santiago Kärnän Hopp, Rositsa de Lieva, Elmas Mehmet, Dejan Kopri ja meidän Aare naapuri Joonas Tuuri. Thank you.
Thank you.
Thank you very much, everyone. I hope you enjoyed the siren. For our next performance, I would like to invite Anna Holtz and Emil Westerhagen to perform Inland. Thank you very much. Yeah.
saada olla täällä. Me vähän säädetään mikkejä, koska meillä on laulava viulisti, Maria Pehnemi. Mä oon Helena Haaparanta ja Joonas Tuuri hoitaa bassoa. Joo, tosiaan. Ihan olla täällä Kiteellä näin kesällä. Meillä jokaisella on varmasti sellainen paikka jossain, joka on meille se taivaallinen niitty ja se lapsuuden kultainen kukkaketo. Flamenveemijät tuossa joitakin päiviä sitten vierailulle Kitin ja Pentin, Tuomaksen entiseen, eli Pentin nykyiseen, mutta Tuomaksen entiseen kotiin. Ja se oli kyllä sellainen koskettava ja upea elämys, että vau, siellä oli rauhaa ja siellä paikasta uhkui se, että siellä oli ollut paljon rakkautta jo pitkään. Ja me kerrotaan nyt sellaisesta paikasta, kappaleen Meadows of Heaven. Thank you.
Hey everybody, I would like to say something really short. At first I didn't want to say anything before this song, but then I wanted to make something like, to point something out. It's weird to come here once a year and to meet new people and make some good friendship. And knowing that you won't see those people for probably for another year, I'm looking at each one of you. And just to make it short, I really enjoyed sharing the stage with you this year. Thank you. Thank you.
last section of The Greatest Show on Earth, which is my favorite Nightwish song, and I've created an arrangement that we can all sing, and I hope you enjoy it. So, everyone, please join us on the stage for our beautiful Mika.
Olen melkein sanaton. Joka tapauksessa mielestäni tämä on suuremmoista, että tämmöistä esitetään meidän kotikaupungissa. Siitä on tietysti suuri ansio Laamenilla. Hän on jaksanut touhuta tämmöisen kokoon ja monta vuotta. Se on todella ollut ihailtavaa ja hieno työ. Then I will thank you everybody for coming to us in Kittilä. You are great people, all. I wish you wish you all the best in your life and in your future. Thank you very much for being here. Thank you. Kitille ja Penalle annetaan tämä meidän yhdistyksen T-paita, jossa lukee Kiteen International Music and Art Festival. Ja tuon meidän uuden logon on suunnitellut romanialan tyttö Ian Sutu, joka nyt ei ole täällä paikalla. Mutta toivotaan, että on sopivat koot. Ja meidän yhdistykseenhän voi liittyä ihan kuka vaan haluaa tukea tällaista hienoa tapahtumaa. Ja yhdistyksen jäsenmaksu on 10 euroa ja jäsenmaksuun kuuluu myös tuo T-paita. Tuolla eteisessä voi pois lähtiessä laittaa nimen listaan. Tervetuloa yhdistyksen jäseneksi. Ja seuraavaksi annetaan pienet kiitokset osallistujille, vähän suomalaista karkkia ja muumipurkkeja. Ja ensimmäisellä Andrew ja Dean. So thank you, Andrew and Dean.
toi Plamen kertoi, eli koko vuoden he ovat harjoitelleet jo internetin kautta. So I thought that you have been practicing all the year with the seniors, and it has been a great help for Plamen, and you have great nice new ideas also for next summer. Ensi kesälle on myöskin luvassa uutta mielenkiintoista ohjelmaa. So thank you. Ja mietittiin myöskin tuleville vuosille, miten voidaan yhdistää vähän voimia. Kiteen evankelinen kansanopisto on tärkeä yhteistyökumppani. Eli osallistujat ovat majoittuneet sinne ja myöskin käyvät kurssia tässä samalla, eli musiikkikurssi. Sitten on ollut taidekurssi, eli taideryhmä on koonnut tuonne taidenäyttelyn. Ja tämän konsertin taustalla näette myös taideryhmän tekemiä taideteoksia, joista osa taiteilijoista on päässyt Kiteelle, muistaakseni 8 tänä kesänä, ja osa sitten on aktiivisesti osallistunut internetin kautta. Sitten osuuspankki on tukenut, PKO, Kiteen apteekki, Autotalo Vasko, Koti Karjala, Kiteen hovi, Kiteen pallo, ja Kiteen kaupunki, hyvä yhteistyökumppani. Ja oikein paljon kiitoksia, minkä Plamen katosi siellä. Niin Plamen on tietysti tämän tapahtuman kantava voima. Ja nyt meillä ei valitettavasti Plamenille ole vielä mitään muistoa, mutta keskiviikkoiltana meillä on viimeinen konsertti. Kannattaa tulla kuuntelemaan Röskön. Se on hyvän tekeväisyyskonsertti. Eikö se ollut kello 6? 18. Joo, kello 18. Niin siellä sitten Plamen viimeisessä konsertissa myöskin saa omaan muistonsa. Eli ADHD, josta eduskunta... Yhdyskunnalla on jotain hyötyä ADHDstä. Hei,
Yeah.